just tossing him to the ground. He's going for the pin, broken easily. You know, Michael, this is the first SummerSlam without Mr. McMahon in charge. You're right, King. And one of the most shocking moments I've ever witnessed in my career, Triple H relieved Mr. McMahon of his duties last month. Nyt lähtee. I can't believe I'm going to say this, but I think I miss Mr. McMahon. You're not alone, King. Comeback movie. Sieltä dropkikki. Toinen. Ja swinging neckbreaker. Kyllä. Ja nyt yläköydelle. Nyt yläköydelle tekemään elbow droppia. Osoitetaan kunnioista Randy Savagelle. Ei! Voi pöllö! No totta kai AA tässä vaiheessa. Ei perkele! Oi että. Kyllä, näinhän se on, näinhän se menee todellakin. Näinhän tää peli tosiaan haluaa.